tuohon vaikka chattiin voi, mielellään jos... Kiitos. Hienoa. Aloitetaan sitten tämä webinaari, eli tänään aiheena on näiden laadukkaiden paikkatiedon rajapintapalvelujen ROI, eli miten sitä voitaisiin laskea. Ja tässä on esimerkkinä sitten tuon Syken 1 paikkatiedon rajapintapalvelu, jota käydään sitten läpi, mutta ajattelin, että aluksi näytän vähän taustatietoa tuohon laskelmaan ja kysykää tuon chatin kautta, jos teillä on jotain semmoista, mitä haluatte tuossa nyt välillä kommentoida tai kysyä. Ja mielellään tämä voisi olla vähän tämmöinen interaktiivinenkin tilaisuus. Mukavampi täällä esittäjän puolellakin, mutta mennään eteenpäin ja aloitetaan tästä muutamalla slaidilla, eli näiden perusasioiden läpikäynnillä. Ja tämä ROIn ja hyötyjen osoittaminen, ROIn laskeminen ja hyötyjen osoittaminen näistä paikkatiedon rajapintapalveluista ei ole mikään helppo asia, ja niin se on minua itseäkin kiinnostanut tosi paljon tässä, ja yleensäkin paikkatietojen hyödyntäminen tässä vuosien varrella, ja mitkä ne hyödyt on, ja voisiko niille ihan laskea tämmöisiä euromääräisiä arvoja. Ja tässä on nyt yksi meidän Spatineon yhdessä Syken kanssa sitten tekemä laskelma, jossa päästään ihan sitten näihin euroihin ja sitten näihin tuottoprosentteihin. Eli tietysti tuo paikkatiedon rajapintapalveluiden rakentaminen ja niiden ylläpitäminen, niin se aiheuttaa kustannuksia. Ja sitten tietysti toivotaan kovasti, että niistä on paljon hyötyä. Ja monestihan näitä hyötyjä niin kuin arvioidaan, että siellä on näitä tämmöisiä kvantitatiivisia laskettavia hyötyjä ja sitten laadullisia hyötyjä. Ja yritetään keskittyä nyt tässä sitten esityksessä ja tässä webinaarissa noihin kvantitatiivisiin hyötyihin. Eli tuossahan toi ROIn kaava on, eli pyritään arvioimaan noi investoinnista saatavat hyödyt, eli mikä noiden rajapintapalveluiden hyödyt olisi käyttäjille ja itse sille organisaatiolle, joka sen julkaisee, ja sitten arvioidaan niitä investoinnin kustannuksia ja jaetaan vielä tuolla investoinnin kustannuksena, saadaan sitten sitä tuottoprosenttia, jotain lukuja sitten näkyville. No, tämä nyt on varmaan teille, katson teitä osallistujia, niin erittäinkin selvää, että miksi näitä laadukkaita paikkatiedon rajapintapalveluita tarvitaan, mutta se on tietysti aina hyvä muistaa, että tärkein on tietysti nuo tyytyväiset käyttäjät. Eli entistä enemmän nämä rajapintapalvelut ja paikkatietojen saanti niiden kautta erilaisiin sovelluksiin ja palveluihin, niin se on tosi kriittistä. Ja sen takia siihen palveluiden laatuun olisi nyt hyvä kiinnittää huomiota, niin kuin varmasti te osallistujat, jotka siellä olettekin, niin olette tehneet paljon työtä sen eteen. Ja se, että ne olisi luotettavasti saatavilla ne palvelut ja ne olisi tarpeeksi nopeita, eli niiden käyttäjien ei tarvitsisi oikeastaan tietääkään näistä palveluista mitään eikä huomata mitään, että mitä kautta ne paikkatiedot sieltä sinne omaan käyttöön sitten tulee. Ja tosi paljon puhutaan näistä kaupallisista sovelluksista, jotka hyödyntää näitä varsinkin julkishallinnon tuottamia avoimia rajapintapalveluita, mutta sitten yhtä tärkeänä näen myös tämmöiset ei-kaupalliset ja varsinkin organisaation sisäisessä käytössä olevat rajapintapalvelut, eli niiden arvoa ei voi mitenkään väheksyä. No, mitä nämä käyttäjät nyt on? Eli tässä on tämmöiset käyttäjäryhmät, jotka tulee nyt sitten myös esille tuossa ROI-laskelmassa. Eli tietysti ne oman organisaation henkilöt, jotka käyttää
erilaisia paikkatietosovelluksia ja palveluja ja riippuen siitä tietysti kuinka paljon ne rajapintapalvelut on sitten siellä sisäisissä prosesseissa käytössä niin sitten tietysti se oman organisaation käytön merkitys ja palvelun merkitys niille oman organisaation henkilöille on niin kuin suhteessa siihen. No sitten tietysti muut julkishallinnon organisaatiot, ja siellä on käyttäjiä valtavasti, on sitten kunnissa, kaupungeissa, valtionhallinnon organisaatioissa ja niin edelleen. Eli se nyt on Suomessa varsinkin niin kuin jo tosi suurta. No sitten yritykset tietysti käyttää, että esimerkiksi nyt tässä Syken tapauksessa, niin kun on nämä ympäristötiedot, niin nehän on esimerkiksi kaikissa isoissa infrasuunnitteluhankkeissa konsulttitoimistot käyttää niitä tosi paljon. Ihan suoraan niissä myös omissa suunnittelujärjestelmissään. Eli siellä ne on tosiaan kriittistä, että ne paikkatiedot sieltä palveluista hyvin tulee ja on käytettävissä. Ja sitten tietysti kansalaiset, eli tosi paljon on nyt semmoisia web-palveluja, joissa niin sitten erilaiset paikkaan sidotut tiedot tulee rajapintapalvelujen kautta. Ja esimerkiksi Sykellä nyt on tosi monia tämmöisiä vedenlaatuun, tulvariskeihin ja muuhun liittyviä kansalaispalveluja, ja niissä kaikissa käytetään sitten näitä rajapintapalveluita. Ja mutta myös paljon kuntien ja kaupunkien erilaisissa näissä sähköisissä palveluissa ja web-kartoissa ja muualle, että kansalaisten käyttäjien osuus on niin kuin valtavan suuri. No, miten siihen ROI-laskelmaan nyt saataisiin sitten semmoista luotettavaa tietoa, ettei tarvitsisi ihan niin kuin hihasta lähteä vetämään niitä tietoja? Niin Spatimeo Monitorista nyt on mahdollista saada semmoisia kriittisiä tietoja, joiden avulla voidaan sitä ROIta sitten luotettavasti laskea. Eli tässä nyt, en tiedä, toivottavasti olette saaneet tämän mun esityksen ehkä sinne koko näytön suuruiseksi, niin että näette tuosta vähän enemmän, mutta ei haittaa, jos ei ihan sitten näy parhaan mahdollisella tavalla. Tässä esimerkiksi on nyt haettu tästä, meillä tulee case esimerkiksi tämä Syken Inspire-palvelu tästä hydrografiateemasta. Ja tässä meidän ROI-laskelmassa on nyt sitten käytetty lähtötietona tämän palvelun saatavuutta. Se on yksi, eli mikä on näiden pyyntöjen keskimääräinen vasteaika. Ja tässä on nyt haettu, tämä laskelma on tehty viime vuonna, ja ennen sitä on haettu koko alkuvuoden ajalta tämmöinen keskimääräinen vasteaika, ja se on täällä ollut noin 0,35 sekuntia, periaatteessa todella nopea, mutta mennään näillä faktoilla, mitkä nyt sitten on saatu tuolta monitorista. Katsotaan sitten, miltä se näyttää sitten se ROI-laskelma. Eli tuon tiedon saa hyvin tuolta monitorista. Se on tärkeä asia, kuinka kauan niitä pyyntöjä pitää sen käyttäjän odottaa, että kuinka nopea se palvelu on. No sitten, mitä myös saadaan tuolta monitorista, tässä on ajattu sitten kanssa viime vuodelta elokuun lopulla Inspire-raportti, eli on saatu tämän hydrografia-palvelun saatavuus, eli tässä se näyttää yli 99%, 99,5%, eli täältä saadaan luotettavasti nyt se saatavuusaika. Sitten mitä me tarvitaan siinä ROI-laskelmassa on, että miten nyt tämä kokonaispyyntöjen määrä jakaantuu sitten eri käyttäjäryhmien kesken. Eli täällä on sitten, kuinka paljon tuolla Sykessä on itse sisäisesti käytetty, kuinka suuri pyyntömäärä, sitten kuinka paljon julkishallinnon organisaatioissa on tullut pyyntöjä, kuinka paljon yksityisistä yrityksistä ja sitten kuinka paljon kansalaisista. Ja nämä on nyt tehty siitä monitorin käyttöanalytiikasta, koska siellä päästään nyt katsomaan niitä organisaatiokohtaisesti ja ne on luokiteltu nyt sitten näihin ryhmiin. Tosin tässä kansalaisryhmässä on varmasti mukana myös tämmöisiä pieniä yrityksiä, joilla ei välttämättä ole mitään omaa vahvaa yritys IP-osoitetta, vaan käytetään sitten tämmöistä operaattorin
tunnuksia ja osoitteita, ja ne ehkä myös on osittain täällä mukana, eli se on hyvä huomioida. No sitten myös tarvitaan tietoa siitä, että kun arvioidaan vähän, että miten se rajapintapalveluiden käyttö kasvaa jatkossa, sitäkin jos halutaan esimerkiksi tehdä arvioita, että halutaan tehdä joku investointi ja perustella sitten sen ROI-laskelman avulla, että mitä se ROI voisi olla vaikka vuoden päästä tai 2 vuoden päästä, niin tarvitaan jonkunlaista tietoa siitä, että miten se käyttö voisi kasvaa, ja sitä saadaan noista Spatinion monitorin johdon raporteista sitten tietoa trendeistä, miten palveluiden käyttö ja pyyntöjen määrä kasvaa. Eli tuossa oli nyt mun tämmöinen alustusasiaan, ja sitten on tarkoitus käydä läpi nyt Excel-taulukkoa, mihin on nyt laskettu sitten tämä ROI, ja käydään sitä läpi, ja mä vaihdan tässä vähän näyttöä, ja nyt toivottavasti teillä näkyy. Mä pikkasen palaan takaisin tänne, ihan vaan kysyn, että näkyykö toi äskeinen Excel-taulu, pystyykö joku antaa siihen? Okei, kiitos. Hyvä juttu. Eli mennään tähän nyt sitten, tähän varsinaiseen ROI-laskelmaan. Eli tosiaan Sykellä on yli 70 paikkatiedon rajapintapalvelua, mutta me tehtiin heidän kanssaan nyt yhdestä palvelusta tämä laskelma. Tämä on tehty viime vuonna. Ja tässä on muutamia perusasioita, käydään niitä vähän läpi. Ensinnäkin tässä näkyy 2 eri väriä. Ja tämä vihreä väri tarkoittaa sitä, että nämä asiat liittyy sitten näiden rajapintapalveluiden sisäiseen käyttöön. Ja nämä siniset värit liittyy sitten tähän ulkoiseen käyttöön ja ulkoisiin hyötyihin. Käydään tässä nyt näitä faktatietoja läpi, eli tässä sisäisesti on tätä nykytilannetta saatu tuolta Spatinion monitorista, ja myös tuolta Sykestä. He tietävät, kuinka paljon tämmöisiä aktiivisia käyttäjiä on Sykessä, jotka käyttää sellaisia sovelluksia, joissa ne rajapintapalvelut sitten tuo sen tiedon niihin sovelluksiin. Hyvin paljon siellä on myös vielä Sykessä käytössä sovelluksia, jotka lukee suoraan tietokannoista esimerkiksi tietoa. Eli tämä on nykytilanne, käyttäjien määrä, kuinka paljon keskimäärin yksi käyttäjä käyttää rajapintapalvelua tuntia kuukaudessa ja mikä on keskimääräinen pyyntöjen määrä per käyttäjä per tunti. Ja sitten on arvioitu sisäisen työn arvo Sykessä, eli se on 40 € tunti henkilötyön arvo. No sitten tietysti nykytilanne on hyvä määritellä, mutta he halusivat asettaa tämmöisen tavoitteen, että tänä vuonna näiden rajapintapalvelujen sisäisiä käyttäjiä olisi 60, eli tarkoittaa sitä, että näitä olisi entistä enemmän integroitu näitä rajapintapalveluita niihin sisäisiin prosesseihin ja työprosesseihin, ja sitten niitä käytettäisiin niissä sovelluksissa. Ja samoin tässä on asetettu tavoitteet, että kuinka monta tuntia per käyttäjä per kuukausi suunnilleen sitä palvelua käytettäisiin, ja mikä olisi keskimääräinen pyyntöjen määrä per tunti, ja sitten tämä työn arvo on pysynyt samana. Eli nämä on nyt tämmöiset sisäiset tiedot, Syken omat tiedot nykytilanteesta ja sitten tavoitteesta. No sitten tässä käytetään nyt monitorista saatuja pyyntömääriä. Nämä on tosiaan tehty siis elokuun lopulla viime vuonna. Ja tässä on nyt otettu keskimääräinen kuukausi pyyntöjen määrä perustuen niihin alkuvuoden tilastoihin. Ja tuossa on nyt julkishallinnon käyttäjien tekevien pyyntöjen lukumäärä kuukaudessa tähän rajapintapalveluun, ja se on ollut lähes 700 000, vajaa 500 000 viime vuonna, ja sitten oli arvioitu, että se kasvu olisi jopa 50%
tälle vuodelle. Sitä tietysti on mielenkiintoista päästä sitten katsomaan vuoden lopussa, että onko tämä ennuste toteutunut. Eli tässä on niin tämän vuoden tavoitteet. Sitten on tälle ulkoisen työn arvoille annettu arvo 35 €. Tämä perustuu nyt sitten johonkin parhaaseen hyvään ymmärrykseen. Nämä on tietysti sellaisia, jotka jokainen voi nyt sitten omalta osaltaan tarkentaa ja miettiä. Sitten täällä on yksityisten yritysten käyttäjien tekemät pyyntömäärät per kuukausi. Ne on ollut noin 130 000, 131 000 silloin viime vuonna per kuukausi, ja on arvioitu, että sekin myös kasvaa. Tämän konsulttityön tuntihinnaksi on arvioitu 90 €. Eli siellä on erittäin kriittistä, että ne tiedot saadaan sieltä palvelusta ja pystytään sitä suunnittelutyötä siellä tekemään. No sitten kansalaisten tekemien pyyntöjen lukumäärä per kuukausi on ollut vajaa 700 000 viime vuonna, ja siihenkin on arvioitu tuo sama kasvu 50, jolloin se on sitten reilu 1 miljoona pyyntöä tänä vuonna. Ja kansalaisten monesti se on enemmän tämmöistä ehkä vapaa-ajalla käytetään noita palveluita, ja tälle on annettu näin maltillinen kuin 10 € tunti tämän vapaa-ajan tunnin hinnaksi. Ja sitten tänne on annettu tämmöisiä faktatietoja nyt täältä rajapintapalvelujen saatavuudesta, eli tämähän oli jo todella korkealla, 99,5. Voi kysyä, että kannattaako nyt tästä enää tavoitella suurempaa. Täällä on laitettu nyt maltillisesti, jos se paranisi tuohon 99,7% se saatavuus. Ja samoin täällä oli tämä rajapintapalvelujen vasta-aika viime vuonna, ja siitäkin yritetään vielä parantaa sitten tälle vuodelle. Ja tässä on nyt näitä faktatietoja, joiden perusteella täältä pystytään nyt sitten laskemaan näitä kustannussäästöjä, eli ihan sitä niin kuin työajan säästöä per kuukausi ja sitten per vuosi. Eli täällä on nyt sitten esimerkkinä sisäinen, niin täällä on kerrottu tuo sisäisen käytön, katsotaan sisäisen käytön määrä, kuinka monta käyttäjää, kuinka monta tuntia, kuinka monta pyyntöä tunnissa. Ja sitten kerrottu tällä vasteajalla ja sen jälkeen muutettu tuo tunniksi se kokonaisaikamäärä, ja sen jälkeen tällä parannetulla saatavuudella kerrottu se luku, ja sen jälkeen tuolla sisäisen työn hinnalla, ja saatu tähän nyt aika maltillinen luku, eli 140 € kuussa. Tämähän on todella pieni, koska tässä on jo entisellään nämä luvut todella hyvät. Mutta jos ajatellaan vaikka, että tässä olisi nyt, teen tähän tämmöisen, että tämä olisi ollut vaikka 98% tämä saatavuus, ja sitä halutaan sitten parantaa tuossa reilulla prosentilla, niin nähdään heti, että miten nämä sisäiset kustannussäästöt sitten muuttuu. Samoin, jos esimerkiksi tämä vasteaika on täällä ollut vaikka 5 sekuntia, niin nähdään, miten radikaalisti se vaikuttaa nyt sitten näihin summiin. Eli tässä, vaikka tämä on nyt se Inspire-vaatimus tuolle VMS-palvelulle, niin ton verran, jos pystytään sitten palvelua nopeuttaan tai jopa muutama sekunti, niin se näkyy kyllä heti sitten näissä työajan säästössä ja sitä kautta tietyllä tavalla noissa kustannussäästöissä. Eli tässä on nyt vastaavasti laskettu sitten noin ulkoisten käyttäjien säästöt per kuukausi, ja sitten täällä on nämä vuositasolla. No sitten tässä on tämä tehokkuus, eli tämä liittyy nyt puhtaasti tuohon vastaajan paranemiseen, eli tässä tosiaan sitten voidaan katsoa, että nythän nämäkin on aika maltilliset, riippuu tietysti just näistä käyttäjien määrästä, että sisäinen käyttö ei ole kauhean suurta, mutta niin sitten kun ne käyttömäärät on suuret, ja sitten jos ajatellaan, että täällä olisi nyt vaikka 5 sekuntia ja no täältä mentäisiin vaikka 2 sekuntiin,
täällä pystytään näkemään sitten miten nämä luvut muuttuu. Laitetaan ne tuossa takaisin ja sitten laitetaan tästä, näitä pystyy tässä. Ja samoin tässä nyt lasketaan sitten nämä tehokkuuden tuottama kustannussäästö nyt kaikille näille käyttäjäryhmälle. No sitten siellä keskusteltiin Syken kanssa, että paljon on mennyt ennen tämän monitorin käyttöönottoa niin tähän raportointiin per viikko aikaa. No siihen ei ole hirveästi itse asiassa tässä onkin nyt ja paljon on niin mennyt aikaisemmin tähän ongelmien ratkaisemiseen. Eli nyt käytännössä sitten kun ne saadaan lähes nappia painamalla ja saadaan tieto näistä ongelmistakin nopeammin, niin sitten saadaan näitä kustannussäästöjä myös tähän automatisointiin liittyen. No sitten yksi mielenkiintoinen kohta tässä on tämmöinen sähköisen palvelun potentiaalinen käyttäjämäärä. Aika paljon on erilaisia lupaprosesseja nyt Suomessa ja osa niistä ei ole vielä käytännössä sähköistetty, vaan niitä joudutaan hyvinkin manuaalisesti tekemään. Ja tässä tuolla Syken puolella pohdittiin sitä, että tämä on niin kuin tulevaisuutta, että jos saataisiin tietyt lupaprosessit sähköiseksi, jossa nimenomaan esimerkiksi tämä hydrografia-palvelu olisi siellä taustapalveluna tai rajapintapalvelu, niin kuinka paljon voisi olla käyttäjiä sillä sähköisellä palvelulla ja kuinka paljon voisi yksi käyttäjä säästää sitten aikaa. Niin siinä arvioitiin sitten, että tällainen euromäärä kuukaudessa mahdollisesti vuodessa olisi jo tosi isot säästömäärät. No sitten pohdittiin sitä, että nythän niin kauan kuin ne paikkatiedon rajapintapalvelut ja tämä sisäinen paikkatietoinfrastruktuuri ei ole vielä kauhean stabiili, niin osa työntekijöistä on sitä mieltä, että nämä rajapintapalvelut ei voi vielä olla integroituna sinne heidän näihin työprosesseihin, mutta jos olisin, niin kuinka monta työntekijää nyt käytännössä pystyisi sitten nämä rajapintapalveluita hyödyntämään ja mietittiin myös, että mikä olisi ajansäästö per henkilö per kuukausi. Nyt monesti esimerkiksi kopioidaan tietoja jostain tietokannasta sinne omaan käyttöön ja omalle koneelle ja ne jäisi nyt tässä tilanteessa sitten pois. Ja tällekin on laskettu sitten kuukausittaiset ja vuosittaiset työajan säästön arvot. Ja näistä nyt edellä lasketuista voidaan sitten summata yhteensä, eli nämä suorat sisäiset säästöt on siitä ihan, että kuinka nopeasti se tieto sinne saadaan ja niille käyttäjille ja ei tarvi odottaa. Tämä on tosi maltillinen tässä vaiheessa tosiaan, kuten mainitsin, niin ne Syken palvelut on jo tosi nopeita ja hyvin saatavilla. Ja epäsuorat kustannussäästöt tulee nimenomaan nyt näistä se, että arvioidaan, että jos suurempi määrä työntekijöitä pystyisi ottaa käyttöön omissa työprosessissaan näitä rajapintapalveluita. Ja sitten suorat ulkoiset kustannussäästöt tulee nyt siitä tosiaan, että kuinka paljon käyttäjiä ja kuinka paljon pyyntöjä ja mikä on sitten heidän saama työajan säästö kuukaudessa ja vuodessa. Ja sitten epäsuorat ulkoiset kustannussäästöt tulee tästä, kun mietittiin nyt tätä sähköistä palvelua ja ennakoitiin, että mikä siinä voisi olla se yksittäisen käyttäjän saama hyöty. No nyt, mikä tässä nyt sitten, tietysti sieltä puhutaan niistä kustannuksista, nyt tässä meidän mallissa ei ole otettu mitään muita kustannuksia huomioon kuin nämä Spatineon monitorin hankintakustannukset. Toki täällä pitäisi nyt olla sitten sellaisia kustannuksia, joilla erityisesti on nyt palvelun laatua parannettu, eli jos siellä on vaikka serverihankintaa tai mitä tahansa muuta investointia, niin nehän täytyisi tänne tietysti ottaa.
Eli tästä puuttuu nyt sellaiset kustannukset, mutta ne on tähän niin kuin helppo sitten jokaisen itse arvioida ja selvittää sieltä omasta organisaatiosta, ainakin jollakin tasolla. Ja sitten täällä pystytään laskemaan nämä ROI, eli säästöt, just vähennetään noin investoinnit ja sitten lasketaan tuottoprosenttia. Ja tässä on nyt sitten tehty tämmöinen, jos otetaan kaikki epäsuoratkin vaikutukset, niin mitä se sitten voisi tarkoittaa. Ja tässä on otettu nyt vuositasolla, eli tämä kaava ottaa nyt tuolta vuosikustannuksista ja säästöistä sitten nämä luvut. Ja sitten voidaan tämä suora ROI, sisäinen ja ulkoinen myös laskea, eli tässä sitten otetaan huomioon noin. Mutta kuten tuossa mainitsin, niin tosiaan tästä puuttuu näitä kustannuksia, sen takia tietysti nämä luvut on täällä kovinkin suuret. Eli tässä oli nyt tämä. Nyt mä en ole nähnyt, jos teiltä on tullut kysymyksiä. Mä menen takaisin tänne näin. Onko nyt jotain semmoista, mitä haluaisitte kysyä heti tähän ROI-laskelmaan liittyen tai muuten tähän aiheeseen liittyen? Tähän nyt nauhoitetaan ja te saatte nyt sitten tämän nauhoituksen itsellenne käyttöön. Laitetaan sähköpostia. Joo, kiitos. Ja toivottavasti tästä oli nyt jotain ideoita ja mä katson nyt teitä osallistujia, taidatte olla meidän asiakkaita, että joo, eli semmoinen meillä on nyt, että tämä taulukko on mahdollista saada nyt meidän asiakkaiden sitten omaan käyttöön. Et jos olette kiinnostuneita, niin laitan sen teille tulemaan. Pääsette itse. Ja toki mielellään autetaankin, jos niin on jotain semmoisia, mitä haluatte siinä keskustella ja muuta. Mutta että, joo. Hyvä. Mutta laitetaan materiaali tulemaan, jos tulee vielä jotain kysymyksiä asiaan liittyen, niin laittakaa sähköpostia tai soittakaa. Ei muuta kuin menestystä näiden paikkatiedon rajapintapalveluiden parissa ja siellä organisaation laadukkaiden palveluiden kehittämisessä. Joo, hyvä. Kiitos teille ja palaillaan. Hei vaan.